Hyvää iltapäivää. Me ollaan tällä hetkellä Gorakshepissa, täällä ihan lähellä Everest Base Campia. Me ollaan tekemässä Three Passes trekkiä. Tää on toinen osa tätä videoa. Tähän mennessä me ollaan kävelty jotain viikon verran Surkesta tänne Gorakshepiin. Tää Three Passes trek sisältää 3 semmoista päälle 5000 metrin korkeudessa olevaa solaa. Eilen me ylitettiin niistä ensimmäinen, joka oli kaikista vaikein, nimittäin Kongmala Pass. Ja se oli 5500 metriä korkea ja se pesti meidät aivan tuhoksi. Ja tänään me ollaan yritetty vaan niin kuin silleen tehdä jotain. Ja me ollaan nyt kävelty Lobuchesta Gorakshepiin noin 3 tunnin ajan. Mutta nyt meillä olisi tarkoituksena huomenna mennä sitten Everestin perusleirissä vierailemaan ja sitten täältä takaisin Lobucheen tai jopa eteenpäin vielä. Matsu on nyt lähdössä pikkupäiväretkelle. Tuossa on vieressä semmoinen Kalapatar-vuori, joka on 5600 metriä korkea. Me ollaan siis tällä hetkellä noin 5000 metrissä. Aiotaan olla täällä yötä tämmöisessä majatalossa, mutta Matsu on lähdössä pikkuselle päiväreissulle sinne vuorille. Mä en lähde mukaan, koska mä oon niin poikki. Matka tänne tuolta Lobuchesta oli tänään aika hieno. Tässä oli koko ajan näkymät melkein tonne Khumbu-jäätikölle, mikä oli aika upea. Eilen kun me tultiin sieltä Kongmala Passilta, niin me ylitettiin se Khumbu-jäätikkö, mutta se oli siitä kohtaa tosi kivinen ja semmonen, että ei se edes näyttänyt jäätiköltä, mutta sitten kun me nyt tällä matkalla katsottiin, niin se oli kyllä todella hienon näköinen jäätikkö. Toisen kerran me ylitetään se sitten huomenna, kun me mennään katsoa sitä Everest Base Campia. Snickers mukaan. Tervetuloa Matsun päiväreissun pariin Kalapatar-vuorelle. Eli tonne. Tuossa pakkaillaan valmistaudutaan sesongin alkuun Everest Base Campilla. Olettaisin, että tuo jää, mikä tuolla rinteessä on kans jäätikköä. Eli että se ei sula kesälläkään pois. En myöskään tiedä mikä toi vuori on, mutta kartan mukaan se olisi niinku Kiinan puolella. Siellä näkyy ujosti. Ehkä kuuluukin helikopteri vie jengiä Everest Base Campille ja takas. Tää huippu näkyy jo. Täällä ollaan. Saatana hattu lähti päästä. Kyllä näyttää 1,5 tuntia, eli just niin kuin ennusteessakin 568 metriä nousua. Ja nyt ollaan aika lailla 5600 metrissä. Nyt takaisin kohti Gorakshepin kylää, joka näkyy tuolla kaukaisuudessa. Tässä on ihan majapaikka. Eli Himalayan Lodge and Restaurant. Täällä olisi teetä valmiina pöydässä. Small pot. Puuttuuko mun päästä jotain? Sun päästä. Letsä! Ei! Mä kadotin mun hatun. Ei, mihin sä sen kadotin? Huipulla tuuli. Ei! Voi. Sulle pitää keksiä joku varahattu. Spagettia tonnikalalla, tomaattikastikkeella ja juustolla. Ja hintaa oli joku 10 €. Näin se vaan. Hinnat kallistuu, kun tullaan tänne korkealle. No, onpas mun naama punainen. Täällä Gorakshepissa on vesiongelma. Nimittäin täällä ei ole mitään juoksevaa vettä, mitä voisi omalla filtterillä suodattaa tai mihin voisi laittaa niitä vedenpuhdistustabletteja niin kuin ilmatteeksi, vaan täällä pitää ostaa vesi.
Hyvää huomenta. Me herättiin Gorakshepista ja nyt meillä on tarkoitus mennä Everest Base Campille. Täällä on satanut viime yön aikana jonkun verran lunta, mutta reitti sinne pitäisi olla kuitenkin aika selkeä. Me jätettiin tavarat tonne mökkiin, missä me oltiin yötä. Otettiin mukaan ainoastaan nämä meidän kenkiin laitettavat mikropiikit ja sauvat ja pari vesipulloa. Meillä on tänään päällä Ruskovillan silmikot. Nämä on 100% luomumerinovillaa ja Suomessa tehty. Ja nämä on just hyvät tälle reissulle. Lämmittää kivasti täällä. Joten kiitos paljon Ruskovillalle. Eiköhän lähetä Everest Base Campille. Tuolla välissä ystäväiseni näette Everestin pilkottavan. Toi tossa. Basecampikin oli jo tuolla näkyvissä. Kunhan vaan päästäis tästä etenemään, kun täällä on pikkusen näitä muitakin liikkujia tiellä. Monumentilla ollaan. Tää ei ole mikään hienoin monumentti, minkä mä oon nähnyt. Tässä lukee vaan Everest Base Camp 5364 metriä spraymailla kirjoitettuna ja sitten ihmiset on käynyt kirjoittamassa tänne omia nimiään. Jatketaan vielä sinne itse Basecampille. Tää on vasta niinku tää kivi. Tässä ollaan tällä hetkellä jäätiköllä. Tästä on vielä pikkusen matkaa. Täällä tapahtui 2014 semmonen iso lumivyöry. Siinä kuoli 16 sherpaa. Ja se oli just tilanne oli se, että ne oli kuljettamassa tavaraa niin kuin sinne seuraavaan leiriin sillä välin, kun asiakkaat on harjoittelemassa akklimatisointia tai harjoittelemassa sitä kiveilyä jossain tuolla toisella vuorella. Eli täällä on kyllä niin kuin, nämä paikalliset ihmiset kyllä uhraa todella paljon omasta elämästään sille, että täällä on muilla sitten maksavilla asiakkailla niin kuin mukavaa. Tuolla näkyy yksi teltanraato. Täällä on useampia. Maisemat on kyllä upeita. Kieltämättä. Kiitos. Ja seura tietenkin, aivan paras. Tuolla näkyy se Khumbu Icefall, mistä oli puhetta. Tässä jälleen vähän hylättyä tavaraa. Tuleeko niillä tohon joku teltta vielä? No en tiedä, jotain, niin se ihan kyhäilee kivestä. Everest Base Camp. Täällä ollaan. Tässä se nyt on sitten. Siellä on Khumbu Icefall. Yllättävän pieni vielä. Täällä on vain muutamia telttoja, mutta mä uskon, että tää tulee kauden alkaessa täyttymään vielä lisää. Jakit toi tänne ainakin hirveästi tavaraa. Täällä on toimistoteltta. Sitten täällä on varmaan iso ruokailuteltta. Siellä on huusseja, pikkusia telttoja. Ja en tiedä sit nukkuuko ihmiset täällä tuollaisissa pienissä teltoissa vai nukkuuko ne näissä. Helikopterin ääni kuuluu myös koko ajan. Tää on kyllä todella hieno paikka. Toi on ihan upea toi jäätikkö tossa. Nyt me ollaan käyty syömässä tuolla äskeisessä majapaikassa täällä Gorakshepissä. Matka jatkuu Lobucheen. Mä oikeastaan söin 2 suklaapatukkaa, koska siellä oli hyvä tarjous. 2 suklaapatukkaa, 800 rupiaa ja oikeastaan mikä tahansa muukin asia menussa oli yli 800, niin mä ajattelin, että mä saan parhaat energiat niistä patukoista. Mutta kunnon ruokaa sitten Lobuchessa. Täällä oli aikamoiset meiningit kyllä tänään nyt, kun
kun tultiin, tuntuu, että useampi iso ryhmä oli saapunut tänne. Sä valkkasit semmosen reitin? Täällä mä oon. Vai? Loputsen saavuttu. Tuntuu niin mahtavalta olla täällä siis. Mä oon kuullut siitä Gorakshepista netissä aika paljon huonoja asioita. Tai vaan, että siis se ei ole kovin kiva paikka. Ja sit mä olin silleen, että no joo. Että Jelma, se on, nyt mennään sinne. Mutta nyt mä tajuan, siis se oli ainakin tänään. Ainakin tänään se oli ihan täynnä porukkaa, ihan täynnä sellaisia isoja ryhmiä. Se ei niin kiva puoli siellä oli se, että siellä ei saanut vettä mistään muuta kuin ostamalla pullovettä. Ja sitten se, että siellä oli niin paljon niitä jakkeja joka puolella. Ja sitten ne kakkaa siihen polulle. Ja sitten se polku on tosi kapea ja pieni. Ja sitten siellä oli myös niin kuin tosi paljon porukkaa. Mutta nyt me tultiin tänne Loputseen takaisin ja täällä ei olekaan yllättäen ihan hirveästi porukkaa. Täällä oli muutama tyyppi tuolla ruokailutilassa ja me mennään nyt kohta syömään. Mut joo, Everest Basecampilla tuli käytyä. Onhan se nyt silleen legendaarinen paikka. Vaikutti vähän se meininki siltä, että ihmiset tulee sinne vaan, jotta ne voi sanoa, että ne on käynyt siellä. Se oli kyllä tosi upea paikka, silleen se luonto siellä oli ihan uskomattoman hienoa. Mutta kaikkia niin kuin oikeastaan kiinnosti. Kaikki vaan kyseli, että mihin aikaa kannattaa mennä, että saa parhaat kuvat niin kuin, joko siellä Kalapattarissa tai sitten siellä Basecampille. Sitten jengi oli silleen, että okei, no joo, no mä olisin tuolla kyllä 10 jälkeen, että sitten ei saa kyllä hyviä kuvia, että ihan turha mennä. Sen mä lisäisin, että täällä on vähän niin kuin kahdenlaista sakkia. Täällä on niin kuin ne ihmiset, jotka on joskus elämässään vaeltanut ja jotka tulee tänne niin kuin vaeltamaan tai kiipeämään jotain vuoria tai näin. Ja sitten täällä on ne ihmiset, jotka on tullut tänne kantajien ja oppaiden kanssa, jotka ainakin menosta päätellen ei ole välttämättä edes ikinä vaeltanut elämässään, jotka tulee tänne katsomaan maisemia ja ottamaan kuvia. Eikä siinä. Se on omanlaisensa harrastus ja turismi tuo paljon rahaa tänne Nepaliin. Mä oon nyt tämän reissun aikana joka ilta pistänyt tämän iltaisin tämän merino-kerraston päälle. Tää on Ruskovillan ja tää on myös 100% luovu merinovillaa Suomessa valmistettu. Tähän mä pistän vielä nämä untuvahousut ja untuvatakin päälle. Tässä Ruskovillan ulkoilukerrastossa on näissä housuissa tämmönen resori täällä, niin että nää ei valahda. Ja sitten tässä paidassa niin on tämmönen tosi lämmin kauluri, että tätä voi pitää tällainkin. Mulla on täällä toinen merinopaita alla. Ja sitten tässä on vielä tämmöiset peukalon paikat, niin voi laittaa nämä hihat tälle, että ne lämmittää myös vähän noita käsiä. Matka jatkuu kohti Dzonglaa. Tänään on 5 päivä, vai joku muutama tunti. Kaikki yskii täällä.
Tää oli aivan mahtava majapaikka, tää Cholatse-niminen. Nyt me ollaan lähdössä toiselle passille, eli kohti Chola Solaa. Otettiin vähän evästä, tilattiin matkaan tuolta mökistä. Ne teki meille vähän leipiä ja munia ja syödään niitä sitten siellä päällä. Ja nyt me ei tehdä samaa virhettä kuin mikä me tehtiin Kongmalaa kanssa, että me ei syöty aamupalaa, vaan nyt me syötiin hyvä aamupala ja juotiin kahvit ja lähdettiin hyvillä energioilla tällain valosan aikaan. Tän solan pitäisi olla jonkun verran helpompi kuin Kongmalaa, joten toivotaan parasta, mutta mä en myöskään halua aliarvioida, koska tääkin menee sinne jonnekin 5300 metriin. Mikä fiilis tänään Cholapäässä? Hyvä fiilis, aurinko paistaa ja kone on pikkuhiljaa alkaa olla käynnissä. Dieselveturi. Me ollaan tällä kertaa myös varauduttu aika paljon paremmin auringon paisteeseen, nimittäin viimeksi meillä molemmilla palo naama aika pahasti. Matsulla varsinkin, mulla palo huulet ja ne on vieläkin kipeät siitä. Tässä on vielä pieni jäätikkö ylitettävänä, mutta Cholapää näkyy jo tuolla. Paljon porukkaa menossa. Tuuli on aika kova täällä. Niin, tässä mä en oikein pysty istumaan sun kanssa. Se on vähän vaarallista, jos toi porukka ohittaa meitä tässä näin, kun me istutaan. Olisiko jossain taas parempi? Tässä vaan tulee tätä jengiä, joka ei välitä yhtään, niin ettei ne vedä meitä alas tästä. Voidaan mennä ylöskin, mutta sanoa, että tuolla on enemmän ruuhkaa. Niin. Ja siellä tuulee. Mitä haipaa? Cholapääsillä ollaan nyt, mutta lähdetäänkin saman tien alaspäin, koska täällä on järkyttävä määrä kiinalaisia. Ja kattokaa tätä tavaran määrää, mitä joku muu on niiden puolesta kantanut tänne. Nyt voi ei ne lähtee alaspäin. Me pitää etsiä ennen niitä. Sormenpäät jäässä. Ai. Sormet vai? Joo, ihan sellainen, että ei ole terveellistä enää. Mulla on hanskat tuolla, jos haluat. Hanskat löytyy tosta repusta. Sano, että jollekin kustannisille vuorille kiipeäminen nyt välttämättä moninkertaisesti kasvattaa riskiä. Enää viimeinen mäki. Sitten ollaan perillä Ragnagissa, eikö mikä se oli? Matsu kyllä vähän tuossa funtsi, että jatkettaisiin vielä tänään jäätiken yli Gokioon. No sehän mulle passais. Tässä on vielä energiaa ja aikaa. Ai, päälle päästy. Sitten kohti
Dragnagia. Kokio. Mä oon aivan konahtanut tänään tähän meininkiin täällä. Mä oon tänään kokenut jo niinku sellaisia juttuja, että ei hitsi sitä, että ei moikata reitillä. Se on todella tavallista. Täällä lähes kukaan ei sano yhtikäs mitään. Ja sitten tänään ollaan todistettu myös sellaista tönimällä ohittelua polulla. Ja semmoista niinku tällaista, että menes nyt siitä, että mä tuun tästä näin. Mutta me ollaan onneksi ohitettu nyt se pahin massa. Ja me ollaan kohta perillä ensimmäisessä etapissa. Tässä on hyvin mielenkiintoinen vesiputous mun mielestä. Tuossa on yksi kohta, jossa täytyy olla aika tarkkana. Sieltä tippuu kiviä. Nyt just ei tipu, mutta äsken kun tuosta meni pari tyyppiä, niin joutui vähän väistelemään niitä. Mutta mennään varovasti ja nopeasti sen kohdan läpi. Nyt olisi siis tarkoitus ylittää tää jäätikkö. Pari tuntia tässä pitäisi vierähtää. Maks 3. Eli ei ole silleen kaukana, mutta toi on vähän haastavaa maastoa tää jäätikkö, kun tää on tämmöistä kiviröykkiöä. Tosta me tultiin alas. Oli aikamoinen, eikö siis ylös? Jäätikkö. Tää on todella kuumottava paikka ollut mulle. Täällä on paljon kivipyöriä jatkuvasti jossain. Ja pari kertaa ollaan menty semmoisen vähän jännittävän kohan läpi, mutta nyt me ollaan melkein perillä. Melkein ylhäällä. Enää tää viimeinen mäki. Ui! Hienosti menee. Kokiossa ollaan. Enää pieni alamäki. Siellä hämöttää kyllä pahanen. Oho. Oli pahan reissu. Toi viimeinen jäätikköosuus oli kyllä aikamoinen. Mut me selvittiin. Nyt vähän syömään tuonne. Hyvää huomenta. Meillä on tänään välipäivä Gokiossa. Eilinen Cholapääs ei ollut todellakaan yhtä paha kuin se Kongmalaa. Ainoa vaikea puoli siinä oli se, että oli niin paljon porukkaa reitillä ja niitä oli tosi vaikea ohittaa, koska ihmiset ei väistä, jos takaa tulee joku ja sitten kun on vähän yksi polku, niin sitten on vaikea ohittaa ketään. Nyt meillä on NS-lepopäivä täällä Gokiossa, eli vain tämä 5300 metriä korkea Gokiori-vuori huiputettavana. Me ollaan nyt menossa sinne ylös ja sitten sen lisäksi tänään olisi tarkoitus vähän pestä pyykkiä. Mitä mieltä? Sulla on vähän joku yskä. Täällä on suurimmalla osalla ihmisistä yskä. Toivottavasti me ei olla saatu sitä, mutta mulla on joku hirveä nuha kyllä joka aamu. Ai, mikä pikku tipu. Huipulle saavuttu. Yeah. Mikä söpö. Hey! Hi! Yeah! Hey there! So we both have a slightly lighter bag. You take a little bit of my shit so I can take the lighter one, but yours will still be lighter. Täällä kirkastukin kivasti ja maisemia näkyy. Me ollaan nyt hengätty tässä päällä ehkä joku puoli tuntia. Voisi olla aika lähteä alaspäin.
Hyvää huomenta. Heräsimme Gokiosta. Täällä on ihana ilma. Aivan upea ilma tänään. Nyt on oikein täydellinen hetki mennä ylittämään viimeinen sola tästä 3 solan vaelluksesta. Eli tänään meillä on tiedossa Renjola Pass. Tänään me ollaan yötä joko Lungdenissa tai Tamossa. Lungden on vielä aika sillain täällä perämettässä, mutta se on kuitenkin jo vain 4300 metriä korkealla, eli me laskeudutaan nyt muutaman 100 metriä alaspäin. Me ollaan täällä Gokiossa oltu jossain 4800. Eli aika reipas laskeutuminen, mikä on ihan hyvä, koska Matsulla on ainakin vähän ollut hengitysvaikeuksia. Me joudutaan jättämään nämä upeat vuoristomaisemat täällä. Tai totta kai sielläkin on hienot maisemat, mutta täällä on nämä näin hienot. Tänään taitaa olla päivä 15. Eli me ollaan yli 2 viikkoa nyt oltu reissussa, mikä on aika siistiä. Mä en ole koskaan ollut näin pitkällä vaelluksella. Ai okei. Eli tossa näkyy maailman korkein vuori. Aika hyvät näkymät täältä. Täysin pilvetön taivas. Täysin pilvetön. Uskomatonta. Ei enää kauaa Renjo pääsi huipulle. Renjola Pass hämöttää, uskon, että tuolla. Näitä kiinnostaisi muruset. Täällä on aivan upeaa. Me syötiin vähän evästä tässä näin. Ja lähdetään jatkaa matkaa kohti alas Laaksoa. Täällä tulee pikkusen kylmä, kun pysähtelee, niin tällä hetkellä mä oon tässä Renjola Passin päällä yksin, mikä on ihanaa. Tää on verrattuna siihen Jola-solaan paljon rauhallisempi. Siellä oli hirveästi turisteja, mutta täällä on ihana rauha ja täältä on aivan uskomattomat näkymät. Viimeinen passi, viimeinen sola, mitä ihmettä. Siis tästä vaan täytyy sitten jättää hyvästit näille upeille vuorille pikkuhiljaa ja jatkaa matkaa alaspäin takaisin Katmandua. Mutta ei hätää, tässä on vielä monta päivää matkaa sinne. Täällä on paljon lintuja, jotka noukkii jotain ruoanjämiä, mitä ihmiset on tänne jättänyt.
Hello. Syötiin just lounasta Lundgenissa ja tästä on noin 3 tuntia kävelyä vielä Tameen tai Tamoon, miten kumpi se nyt onkaan. Ja me ajateltiin, että me mennään sinne asti täällä, koska se lyhentää meidän huomista päivää jonkun verran. Myöskin toi Lundgren oli vähän tollanen pieni kyläpahanen, missä on tavallaan ihan hyvää tunnelmaa, mutta energiaa vielä riittää. Valo saa aikaa just ja just. Me ollaan siellä joskus 6 aikaa varmaan. Ja 11 tunnin päivä tästäkin tulee. Mutta ei onneksi niin rankka, koska tää on pelkkää alamäkeä vaan tää loppupätkä tässä näin. Ja tää on ollut aika pitkäänkin jo pelkkää alamäkeä, niin kyllähän tässä kelpaa. Nyt kun ollaan tultu tänne niin kuin toiselle puolelle noita 3 solaa, niin voi vähän nähdä, että minkälaista tää olisi ollut toiseen suuntaan, koska jotkut ihmiset tekee tän reissun niin kuin myötäpäivään, kun me tehtiin vastapäivään. Niin tästä on mun mielestä aika kova niin kuin puristus täältä Lundgenista sinne Kokioon toisinpäin mun mielestä, koska me päädyttiin paljon alemmas kuin mistä me lähdettiin. Ei ollut kyllä helppo tänään toi, mutta nimittäin jotenkin siinä ihan viime metreillä mulla tuli sellainen epätoivohetki. Mut sit kun pääsi ylös ja lähti alaspäin käveleen, niin hyvinhän se sitten loppujen lopuksi meni. Ja oli muuten Matsu tuli kantaa vähän rinkkaa siinä sitten. Niin tuli, mutta me nähtiin kyllä matkalla joku pariskunta, jolla se mies kantoi sen naisen rinkkaan niin kuin siellä jo aika alkuvaiheessa. Mites ne haluukin sit mäkkäriin? Ketkä? Ne on noin mummelit. Ai täällä asuvat? Niin. Ei ne halua. Niillä on parempaa ruokaa täällä. Tameen saavuttu. Meillä meni 10,5 tuntia ehkä tänään ja 24 kilsaa. Jotain sellaista. Aika kova päivä. Tultiin tämmöiseen Hotelli Jak-nimiseen paikkaan. Siinä on heti Jakin pääkallo. Nyt me mennään nukkumaan ja syömään kunnolla. Aamupalana lättyä, munaa, puuroa ja kahvia. Mä nukuin varmaan parhaiten viime yönä. Oikeesti? Joo. Kaikista öistä vai? Niin. Mä oon heräillyt. Se johtuu varmaan siitä, että me ollaan tultu tänne alle 4 tonnia. Niin, sellainen. Mihin tästä? Erittäin hyvä kysymys. Varmaan Tohon tosta. päin. Tonne päin. Tosta vaan jostain Niin. aitojen yli sitten. Joo. Täällä on varovainen, ettei rikota kenenkään aitaa. Jos tää polku niin tulee selkeästi tästä päin, niin näin tästä yli. Tästä näin tästä tulee yli. Kyllä me hyppytään, kun se on näkyy. Kiitos.
rakennustyömaa. Näetkö se polku tuolla toisella puolella? Ei se kyllä tossa voi mennä, koska tossa on jyrkänne alas. Tässä on ollut ennen Tibetan Guest House. Tuolla kävelee jotain hekuleita. Pitäisikö meidän sinne päästä? Hyvää huomenta. Lähdettiin just tuolta Tamesta. Meillä oli vähän vaikeuksia löytää reittiä, koska toi polku, mikä pitäisi olla, niin se on romahtanut. Tuossa on mennyt aikaisemmin sellainen polku. Ja myös joku talot tosta. Täällä on tällaisia luonnonhaasteita. Oli tosi kiva perhe tuolla edellisessä majapaikassa. Ne antoi meille kaikkea omenaa ja kuumaa vettä ilmatteeksi. Ja muutenkin nyt kun ollaan tultu tänne alemmas, niin hinnat on tässä vaiheessa suurin piirtein puolittunut siitä, mitä ne oli eilen vielä tuolla Kokiossa. Niin. Mutta nyt mennään tästä kohti Namchea. Ei ole pitkä matka, eli lisää laskua tiedossa. Ja sitten syödään siellä lounasta ja sitten ajatus olisi mennä Jorsailleen yöksi. Siellä me oltiin tulomatkalla Nirvana Lodgessa, joka oli tosi hyvä paikka. Niin me halutaan mennä sinne uudestaan. Niin me ollaan siellä sit yötä. Mutta ensin mennään vähän Namcheen ja siellä on paljon valikoimaa ruokapaikoista. Siellä on kaikkea. Siellä on suklaapatukoita. Siellä on kokista halvalla kaikkea, joten odotan innolla. Ja kahvia myös. Namchessa ollaan! Sitten 2 viikon jälkeen. Vähän alle 2 viikkoa me ollaan oltu tuolla vuorilla. Täällä vasemman puolella. Päästetään me tänne rinteen puolelle. Niin, mitä sä oot siihen jäänyt? Pitäis tähän Ilmeisesti noin joku, että Mä se tulee vesiputouksesta. niin. Hyvää huomenta. Tässä on Nirvana Lodge, joka on paras majapaikka tällä koko reitillä. Jos joku teistä tulee joskus tänne, niin pakko suositella tätä paikkaa, koska tää on niin hyvä. Siellä on
Aivan uskomaton asiakaspalvelu ja tosi mukavat pitäjät ja ruoka on tosi hyvää ja huoneet on tosi kivoja ja kaikin puolin todella hyvä paikka, ehdottomasti paras täällä. Mutta nyt me lähdetään kohti Luklaa. Ollaan siis nyt Jorsallessa, tässä Namchen alakerrassa. Ja tänään olisi semmonen 15 kilsaa Luklaan. Ja sieltä sitten ollaan nyt päätetty yrittää saada lennot Kathmanduhun. Mehän tultiin tänne siis jeeppikyydillä tai 2 semmoisella autokyydillä ja se kesti 2 päivää se reissu ja se oli ihan jees. Kyllä mä oon tyytyväinen, että me tehtiin se ja nyt poismeno koitetaan sitten päästä lentämällä, joka on kyllä niinku todella kallista ja epäekologista, mutta katsotaan, se on vielä epävarmaa, koska täällä on aika sateista ja ne lennot ei lennä, ne lentokoneet ei lennä, jos täällä on huono keli, koska se Luklan lentokenttä on aika semmonen, vähän semmonen kyseenalainen, että se on aika sillain lyhyt kiitorata siinä vuoren rinteessä, niin siinä täytyy oikeasti olla tosi hyvä keli ja näkyvyys ja kaikki, että ne lentokoneet lentää. Niin saa nähdä, että päästäänkö me vai ei. Se on nopea. Me ollaan nyt poistuttu kansallispuistosta. Tuossa kohtaa piti vielä näyttää ne luvat, mitä meillä oli. Eli siis tänne tarvii tosiaankin 2 lupaa, joista ensimmäinen maksoi 3000 rupiaa ja toinen maksoi 2000. Eli yhteensä 5 tonnia, joku noin 30 euroa vähän päälle maksoi ne luvat. Ja ne pystyy siis molemmat luvat ostaa täältä Monjosta, eli täältä reitin varrelta. Eli me turhaan siellä Nepalissa, tuolla Kathmandussa mentiin sinne turistitoimistoon hakemaan se toinen lupa, koska sieltä ei edes saanut sitä toista, vaan se piti anyways hankkia täältä. Niin siitä olisi samalla saanut sen toisenkin. Joten tänne voi vaan tulla ja sitten tuosta portilta saa ne luvat. Ja itse asiassa kerran tuossa välissäkin meiltä kysyttiin ne luvat tuolla kansallispuistossa. Ehkä inhottavin polunpätkä tähän mennessä. Luklassa ollaan. Ajatella. Nyt tää reissu on tullut päätökseen. Täällä on sateista. Täällä on ankeeta ja kylmää, mutta kohta me päästään majataloon. Ja siellä voidaan lämmitellä ja syödä illallista. Huomenna kohokohta. Matsun kohokohta. Matsun kohokohta. Euroopan lentokieltolistalla olevan lentoyhtiön testaaminen. Siinä on siellä mahis. Jepin. Olisiko mitään? Tomorrow we have the same program now.
Huomenta. Heräsimme nyt Luklasta. Lento odottaa. Mielenkiintoista. Tää on luokiteltu maailman vaarallisimmaksi lentokentäksi. Tässä on siis toi kiitorata on rakennettu tuohon vuoren rinteeseen ja se on todella lyhyt. Silleen, että kun ne lentokoneet tulee, niin ne jarruttaa kovalla voimalla siinä, jotta ne ei törmäisi tuohon rinteeseen. Ja sitten taas kun ne lähtee, niin sitten ne vaan tipahtaa siitä, lähtee vaan siitä vuoren rinteeltä huips vaan siihen ilmaan. Niin me päästään kokemaan se jännittävää. Siuvaa. Se menee päin tuota rinnettä. What? Sinne vaan meni. Täällä on turvatarkastus. Sitten pitäis meidän mennä check-in. Varmaan tonne huomiseen. Siellä lähtetään. Sieltä lähtee Machu Picchu. Lentokoneeseen mennään. Niin mennään. Hihi. Miltäs nyt tuntuu? Katsotaan mitä tästä tulee. Kyllä mulla on luottoa, mutta Kyllä ne on taitavia täällä lentämään. eiköhän. Ne on aikamoisia pomoja noi lentokaput. Sitten mennään. Tietyiset tarkistukset ja lennonjohdosta saadaan lupa lähtöön.
kun puhutaan noin Joo. samat metriä jäljellä. Koulubussi.